Kuntotutkimusten ja remonttien kirjaaminen talotuntijaan. Kun taloyhtiössä tehdään kuntotutkimus tai remontti, talotuntijan päivittäminen on tehty mahdollisimman helpoksi. Täältä klikataan kunnossapitotarveselvitys auki, lisätään sinne suunnitellut toimenpiteet ja tänne salaojien huuhtelu ja kuvaus. Se voidaan lisätä näin suunniteltuihin toimenpiteisiin. Näkyy myös siellä raportit puolella taloyhtiön hallituksen kunnossapitotarveselvityksessä. Ja sitten kun se on tehty, klikataan tuosta tehdyksi, kerrotaan, että milloin toimenpide on tehty ja sitten kuntotutkijan antama tekninen jäljellä oleva käyttöikä tänne. Ja kuntotutkija on nyt antanut salaajalle käyttöiäksi vuoden. Ja nyt kun me lisätään se tonne, niin talotuntijan mittaristo päivittyy täältä automaattisesti. Mikäli siellä tehdään rakenteen järjestelmän tai tässä tapauksessa leikkivarusteiden uusiminen, voidaan kirjata se myöskin suoraan tänne tehtyihin toimenpiteisiin ja lisätä sinne, että leikkivarusteet uusittu. Ja kun me lisätään toimenpide sinne uusiminen, niin talotuntija lähtee raksuttamaan tuota teknistä käyttöikää tuolta alkupuolelta. Taloyhtiön kunto kehittyy myöskin dynaamisesti, eli käyttöjät päivittyy automaattisesti aina vuodenvaihteessa ja kokonaisuus pysyy jatkuvasti ajan tasalla ilman manuaalista työtä. Ja nämä suunnitellut ja tehdyt toimenpiteet on aina huoneistotietojärjestelmään sopivassa muodossa ja tarvittavat ilmoitukset voidaan lähettää suoraan huoneistotietojärjestelmään. Tästä voit katsoa erillisen videon näistä ilmoituksista. Ja talotuntijassa tiedot on aina ajan tasalla ja tallessa.